ollut niin paska päivä, että tiedätkö kun kaikki menee vaan päin persettä. Mikä on hänestä? Mikäs sille tekee, jos mestari Mörkö istuu vaan olkapäällä koko ajan? Niin mitäs sulla meni? No. Mä muuten kuulin, että äijällä oli mennyt aika kovaa siellä firman pippalaisellä. Häh? Häh? Sano nyt. Häh? Olihan siinä. Joo. Ai niin mä kuulin, että sä olit skoorannut jonkun mimmin sieltä. Häh? Joo. Mitä, oliks hyvä? Mitä, oliks hyvä? Häh? Sano nyt. Oliks hyvä? Olin mä siinä. Täh? Kämpillä. Toi on just äijä vaan saavittu ja meitsi menee päin persettä. Ei tule minkään vuotta. Se on aina tätä. Ihan ok oli. Siinä oli semmonen veli siellä. Ai veli, no sepä kiva. Ei hätää, se on mun veli vaan. Tullukka! Tule! Siskoos äsken! Sä voit juosta vaikka kuinka pitkälle, et sä mua tässä maassa piiloon pääs! Mun siskon kanssa ei pelleillä! Joo, Venäjä vähän kirjoitan tulle uudelle duunikaverille. Tulee ottaa munkaan kuppiin tänään, sillä on eka duunipäivä. Silläkin oli aika paskapäivä mutta tänään. Taisi oikeastaan kuulu mitä sille kävi eilen. Moi.